Me ollaan täällä ihanassa aurinkoisessa säässä Jyväskylässä ja tänään on tullut julki Suomen lämpöpumppuyhdistyksen Sulpun tiedoteen ensimmäisen kvartaalin tuloksista vuonna 2022. Tiedotteen mukaan ilmavesilämpöpumppujen myynti on kasvanut 40% ja ilman lämpöpumppujen myynti on kasvanut 120%. Veli-Matti Hautakoski, Lämpöykkösen toimitusjohtaja, miten tämä on näkynyt teillä? Kyllähän se on näkynyt ennennäkemättömän kovana kysyntänä myös meillä Lämpöykkösellä. Ja erityisesti se on näkynyt tietenkin, niin kuin näkyy Sulpun tilastoistakin, niin ilmalämpöpumpuissa, että meilläkin on tähän aikaan vuodesta nyt yli kaksinkertaiset asennusmäärät verrattuna viime vuoteen, ja se on aikamoinen lisäys. Ja samalla tavalla se näkyy myös ilmavesi- ja maalämpöpumpuissa, jossa on 10% lisäys, eli hyvin merkittävästä kasvusta puhutaan tällä hetkellä alalla. Tuleeko sinulla mieleen mitään muita huomioita tästä tiedotteesta? No joo, kyllä se laittaa merkille, että kyllä tämä niin kuin jo viime vuonna nähtiin, että ilmavesilämpöpumpuista tuli suosituin lämmitysmuoto Suomessa lämpöpumpuissa. Ja tällä hetkellä näyttää myös siltä, että se sama kehitys on jatkunut. Eli ilmavesi on tällä hetkellä isommilla määrillä kuin maalämpö. No on ihan huikeita lukemia. Mitä syitä on näiden lukemia takana? No siellä on varmasti useampikin, mutta jos niin kuin pääsyitä listaa, niin kyllä mä sanoisin, että keskeisin, kun puhutaan energiasäästä tuotteista, niin keskeisin tämä energiahintojen yleinen nousu. Sitten meillä näkyy tämä kerrostalojen viilennystarpeen ja viilennysmarkkinan herääminen, eli tämä on iso tekijä. Sitten tulee myös tämä niin kuin tukipolitiikka ja sitten myös lämpimät kesät, eli että ihan selkeästi nähtävissä myös lämpimien kesien vaikutus. Paneudutaan hieman tarkemmin tähän energiahintojen nousuun. Eli mitä syitä siellä takana on? No siellä on varmasti useampikin syy, eli se on ollut nähtävissä jo pidemmän aikaan, että energiahinnat on noussut ja erityisesti fossiiliset. Tässä on taustalla tämä ilmastonmuutospolitiikka ja ihmisten tietoisuus ympäristöasioista. Ne on johtanut osaltaan tähän, mutta kyllä nyt ihan lyhyellä aikavälillä tämä Ukrainan sota on kärjistänyt tilanteen, eli se on nostanut suuresti erityisesti kaasun ja öljyn hintaa ja myös sitten nähdään myös sitten yleistä kehitystä sähköjen hinnan paineessa. Haluaako kuluttajat ja yritykset sitten siirtyä enemmänkin pois tästä fossiilisesta ja Venäjän energiasta? Kyllä, sama trendi on ollut nähtävissä, mutta nyt niin kuin nopeudutusti, eli varsinkin halutaan vähentää riippuvuutta venäläisestä fossiilisesta energiasta. Se on selvästi nähtävissä. Mainitsit toisena syynä sen, että kerrostaloasuntojen kysyntä on kasvanut. Mitkä syyt ovat johtaneet tähän? No siellä on myös useampi syy, mutta ehkä päätekijät on tämä korkeimman oikeuden linjaus, jossa päätettiin helpottaa kerrostaloasujien madaltaista kynnystä. Eli tavallaan enää ei kerrostalossa voida niin helposti olla rajoittamassa tätä ilmalämpöpumppujen asennusta. Tämä näkyy sitten toinen iso tekijä varmasti on yleinen mukavuuden lisääntyminen. Eli ihmiset arvostaa asumismukavuutta aikaisempaa enemmän. Juuri näin. Ja varmasti aika monet haluavat jo aika korkeatasoista asumista kerrostaloasumiseen. Joo, kyllä se näkyy ehdottomasti myös. Ja myös uusi kerrostalokanta, mitä rakennetaan, niin siellä on nähtävissä tämmöinen, että tehdään laadukkaita kerrostaloja aiempaa enemmän. Entäpä sitten lämpimät kesät? Viime vuosina on ollut poikkeuksellisen lämmintä säätä. Näkyykö se teidän kysynnässä? Ehdottomasti. Kyllä täällä on valtava iso vaikutus. Ja tämä on nyt jo kaksi kesää peräkkäin ollut tosi lämmintä ja jo viime kesänä näkyy ihan selkeästi kysynnässä ja moni alan toimija joutuikin myymään ei-oota ja tämä on myös ihmiselle hyvin muistissa. Suomen valtio on tukenut hyvin voimakkaastikin jopa tämmöiseen uudenlaisen energiamuotoon siirtymistä. Miten näet tämän asian? Joo, kyllä tällä on myös oma vaikutuksensa, eli tässähän aikaisemmin oli erityisen voimakkaasti tuettiin öljystä irtaantumista, eli tämä elytuen avulla, eli kaikki, jotka siirtyi öljystä lämpöpumppuun, niin sai 4000 euron tuen, ja nyt tämä tukipolitiikka on enemmän menossa tämän niin kotitalousvähennyksen kautta, eli siellä ihan sama homma, eli öljystä irtaantumista tuetaan korotetulla kotitalousvähennyksellä, ja tällä on myös oma vaikutuksensa lämmityspuolen laitteiden kysyntään. Nyt puhutaan paljon komponenttipulasta ja saatavuusongelmista. Mitä haluaisit lisätä tähän aiheeseen? Joo, tämähän on ollut pitkään tämmöinen trendi, että yli 2 vuotta jo on ollut globaali komponentti- ja saatavuuspula. Ja tähän liittyy myös tämä niin kuin rahtipuolen ongelmat. Kiinan tämmöiset täyssulut ja muut vaikuttaa myös tälläkin hetkellä edelleen siihen. Shanghain satamassa on paljon kontteja puskurissa.
tämä oma vaikutuksen, mutta puolijohdepula, niin se on johtanut siihen, että laitteiden saatavuus on aika tiukkaa. Ja se osaltaan myös on sitten lisännyt ihmisten tietoisuutta, että saatavuudesta voi olla tiukkaa, toimitusajat voi olla pitkiä, ja sen seurauksena sitten tulee myös hinnan korotuksia aiempaa enemmän kuin, tai johtanut raaka-aineiden hintojen voimakkaaseen kasvuun. Ja sitä kautta sitten ne lopulta siirtyy laitehintoihin, ja ihmiset sitten reagoi myös tähän, että haluaa tehdä edullisempia investointeja vielä, kun se on mahdollista. Vaikuttaako asentajia pulaa? No joo, kyllä sekin vaikuttaa. Kyllä mä sanoisin kuitenkin, että tämä itse laite- ja komponenttipula on isompi ongelma alalle kuin asentajapula. Että asentajapula ehkä näkyy sitten hieman enemmän täällä isojen kiinteistöjen puolella, missä käytännössä niin on myös voimakasta lisääntymistä kysynnässä. Ja kerrostalot ja vastaavat isot kiinteistöt yrityspuolella on myös liikkeellä ja se ehkä näkyy enemmän siellä. No mitkä on sitten tämänhetkiset toimitusajat, jos joku miettii ilmalämpöpumpun tai muun lämmitysmuodon ostamista? Joo, siinä on isoja vaihteluita, että missä tuotteesta puhutaan, että siellä voi olla yrityspuolen tuotteessa voi olla 6-12 kuukauteen ja kuluttajapuolen lämmitystuotteessa esimerkiksi meillä puhutaan noin 2-5 kuukauden välistä vähän alueista ja laitetyypistä riippuen ja sitten ilmalämpöpumpuissa niin joka tietenkin on hirveän kriittistä, kun kesä lähestyy tässä kovaa vauhtia, niin siellä on 3 kuukaudesta on semmoinen, 2 kuukaudesta ehkä semmoinen haarukka, mihin pystytään meillä toimitusajossa tällä hetkellä. Ja kyllähän tilanne on se, että monella on jo käytännössä kuitenkin kesä aika lailla loppuun myyty, mutta me ollaan siinä suhteessa hyvässä tilanteessa, että ollaan osattu varautua tähän ja niin laite kuin myös asennusresurssipuolella aiempaa kesää paremmin. Hyvä. Kiitos tästä, veli Matti. Kiitoksia.